Kyllä se yleensä näin torstaisin on aina tullut. Tai ei, kun keskiviikkoisin se tulee. Kun mä sitten näin torstaina käyn se aina merkityttämässä tähän kirjaan, niin se saa se sitten nostaa. Valitan, mutta se ei ole tullut vielä. Voi, miten se nyt näin? Mitä mä nyt sitten teen? Tässä on tämä toinen kirja. Jos minä siirtäisin siltä kirjalta 527 markkaa ja 43 penniä tälle toiselle kirjalle. Jaha, hyvä on. Ja sitten minä avaisin vielä 2 uutta tiliä kummilapsilleni. Jaha. Mutta ne tulee Tampereen konttorille ja asuvat Lempäälässä. Selvä. Näkemiin, kiitos. Ai, mutta siinä tapauksessa minun ei tarvitsisikaan siirtää rahaa siltä tililtä. Ei. Siis tältä? Ei, vaan siltä toiselta. Siltä, jolle tulee se eläke. Jaha. Mutta mä taran jättää ne huomiseksi. Näkemiin. Näkemiin. Päivää. Nostaisin 100 markkaa. Jaha, kiitos.